Tässä on Taru Koskela Kauhajoelta. Taru on työskennellyt haaveammatissaan huonekaluompelijana ja verhoilijana yli 10 vuoden ajan. Sitten hän sairastui niin, että ammatti oli vaihdettava. Kysyin Kauhajoen uimahallilta palvelupisteen hoitajan työkokeilupaikkaa ja sain sen. Tein heihin varmasti vaikutuksen, koska he ehdottivat minulle oppisopimuspaikkaa Merkonomin tutkinnon suorittamiseen. Niin sitten aloitin verkko-opinnot. Se oli aluksi hankalaa, koska en ole koskaan tykännyt tietokoneista. Onneksi minulla oli tukena omat lapset, jotka auttoivat kiukkuilevan äidin alkuun. He esimerkiksi neuvoivat minua ensin opiskelemaan kurssin asiat ja vasta sitten tekemään oppimistehtävän. Nyt toimin lähipiirin mikrotukihenkilönä, Taru kertoo. Töissä Tarusta tuntui siltä, että kaikki piti opetella kantapään kautta ilman apua, mutta siitäkin hän selvisi. Opettaja ja työpaikkaohjaaja kehuivat Tarun saavutuksia ja patistivat jatkamaan, vaikka hän oli jo päättänyt, että nyt riittää, hänestä ei ole tähän. Jostain sitä energiaa ja innostusta sitten tulikin, ja hyvä niin. Nyt olen saanut vakituisen työn uimahallin palvelupisteeltä. Tällä hetkellä olen erittäin onnellinen ja tyytyväinen, että jaksoin pinnistellä vaikeuksista huolimatta itselleni uuden ammatin, ja meillä on hyvä tiimi töissä, Taru kertoo. Tarun esimies kertoo, että Taru on osoittanut erittäin hyvin sen, että opinnoissa opittua voi käyttää oman työnsä kehittämiseen. Koko opintojen ajan Taru on suorittanut tehtäviä työn ohessa niin, että olemme nähneet opintojen hyödyn myös työnantajalle. Tällä hetkellä Taru on taidoiltaan erinomaisella tasolla siten, että hänelle voi antaa koko ajan vaativampia työtehtäviä, joissa käytetään kaupungissamme käytössä olevia hallinto-ohjelmia. Käytön opastamiseen menee vain hetki, mikä helpottaa esimiehen työtä erittäin paljon. Nämä taidot ja rohkeus ohjelmien käyttämiseen ovat selkeästi kehittyneet opintojen aikana. Tarun kehittyminen koulutuksen ja työvuosien aikana mahdollisti myös sen, että olemme voineet vakinaistaa hänet, kuten oppisopimuskoulutuksen tavoitekin on. Tarun työpaikkaohjaajan sanotuessa irti tehtävistään on Taru siirtynyt joustavasti vastaamaan palvelupisteen toiminnasta itsenäisesti. Kyllä vanhakin vielä oppii, vaikka luulin olevani jo toivoton tapaus.